Moro vaan kaikille, se on Oijas Finboys täällä ja tänään taas tulee uutta videoa ja tänään käydään läpi hauskimpia Wilma-merkintöjä. Let's go! Eli ensimmäinen huomio. Elias sytytti luokkatoverinsa hiukset palaamaan kesken välitunnin. Sytkäri takavarikoitu ja noudettavissa kansliasta, mikäli huoltaja haluaa. Elias erotettu loppupäiväksi kouluun. Siis ihan ekana. Minkä takia sä oot sytyttänyt sun luokkatoverin hiukset palaamaan? Epäasiallinen käytös. G4. Onko se niinku geometria? Kysy henkilökuntaan kuuluvalta naiselta välitunnilla, voiko hakata tämän? Ei mitään, vitsi. Siis mihin tää nykynuoriso oikein menossa? Siis kaikki täällä vaan polttaa vapea ja esittää roadmania. Hakkaa täällä henkilökunnan naisia. Hei, Mikael tuli tänään kouluun mukana vohvelirauta ja taikinaa sekä voiveitsi. Opettaja toimitti minulle nämä välineet, koska Mikael oli laittanut oman keittiön pystyyn meidän eteisen. Jutteli asiasta Mikaelin kanssa. Hänen mielestään vohvelien tekemistä ei ole kielletty missään, joten hän omasta mielestään oli toiminut oikein. Kysyin, että tiesikö äiti tästä suunnitelmasta. Mikael oli kuulemma asiasta kotona puhunut. Mitä te, eli huoltajat, tästä vohviasiasta kotona ajattelette? Mikael ei suostunut lähtemään välitunnilla ulos, vaikka opettaja häntä käski. Työrauhan häiritseminen, suomen kieli ja kirjallisuus. Jaakko oli ottanut kouluun mukaansa robotti-imurin, jonka hän päätti pistää päälle imuroimaan hänen paikkaansa kesken tunnin. Pyysin ystävällisesti Jaakkoa laittamaan imurin takaisin reppuun välittömästi. Pyynnöstäni huolimatta Jaakko vastasi, anna nyt vitsi muidenkin tehdä töitä täällä. Tässä vaiheessa kesken Jaakon lähteä ulos luokasta ilmoitettu luokanvalvojalle tapahtuneesta asiasta, jatketaan koululla. Kotitalous, vaaratilanne tunnilla. Ensin heittelitte kaverisi kanssa toisianne kananmunilla. Kotitalousluokan ainekset eivät ole tarkoitettu tuollaiseen. Tämän jälkeen heitit kaveriasi tehosekoittimella päähän ja laitoit hänen piponsa uuniin. Jouduin poistamaan teidät molemmat luokasta kasvatuskeskusteluun tuntikäyttäytymisestä luvassa. Siis tommonen källi siitä heität. Joo, tää video oli tässä. Me ollaan Oijas Finboys. Muista tilata kanava ja muista kommentoida, että haluatteko te lisää tällaisia videoita. Moro!